Mutta mistä me säästettäisiin? Perussuomalaiset on esittänyt näitä omia kohteita. Mä mainitsin tässä sen verran, että meidän netto-EU-jäsenmaksut esimerkiksi oli viime vuonna yli miljardin. Näin olen antanut ymmärtää, jos mä ajatellaan Suomen valtion sopeutustarvetta 4 miljardia 4 seuraavan vuoden aikana, niin se tulee suurin piirtein siitä, jos ei sitä olisi. Mutta Taurakos kertoo lyhyesti niistä. Ja se on ihan hyvä, että sä otit tuon EU-nettojäsenmaksuosuuden esille, että sehän meillä on 1 miljardi. Ja Britannian jäsenmaksuhelpotusta Suomihan maksaa noin 136 miljoonaa euroa. Ruotsi on saanut jäsenmaksuhelpotuksia, Tanska on saanut jäsenmaksuhelpotuksia, Suomi ei ole koskaan edes pyytänyt. Euroopan talousveturi Saksa maksaa per asukas 100 euroa jäsenmaksua, ja me Suomessa täällä, kun olemme taantumassa, niin me maksamme 200 euroa per asukas. Ja kun olemme tosiaan miljardin nettomaksaja, niin voisimme helposti neuvotella tämän jäsenmaksun puoleen. Ja siinä on kyseessä 500 miljoonaa, jälleen todella iso raha. Ja sitten vielä, mistä haluaisimme säästää, niin äsken oli aiheena ensin byrokratia, niin haluaisin nyt mainita yhden täsmäsumman tähän väliin, että se hehkulamppudirektiivi, niin sehän tuli meidän kunnille, toi meille 200-300 miljoonan euron lisälaskua. Ja tässä kohtaa, kun me mietimme, niin jokuhan ne rahat saa, ja jokuhan on myöntänytkin, että se oli loistava bisnes jollekin. Tällaisia meidän täytyy torpata. Meidän täytyy tehdä järkevää politiikkaa ja hoitaa näitä ydintehtäviä ja torpata tällaista ylimääräistä byrokratiaa, mikä maksaa. Sitten toinen, mistä perussuomalaiset on nyt ottanut, on tämä kehitysapu. Minä olen lukenut sen kirjan, Kehitysavun kirous. Ja olen lukenut myös monesta muusta kohteesta. Olen itse ollut kehitysmaassa vapaaehtoistyössä, opettanut pieniä lapsia lukemaan ja kirjoittaa 1 vuoden. Ja maksoin lentolippunikin sinne itse. Se oli täysin vapaaehtoispohjalla toimiva koulu. Ja isoisänikin on aikoinaan ollut jo hammaslääkärinä vapaaehtoistyössä Afrikassa 2 vuotta. Mutta tämä kehitysapu, niin olen lukenut monesta kohteesta, ei pelkästään tästä uusimmasta kirjasta, tämä kehitysavun kirous, että se on toimimaton. Ja kehitysmaiden ongelmahan on se, kun ne ylikansalliset yritykset, sieltä valuu verovarat pois. Siellä ei kerätä verovaroja. Ja tämä kehitysapu on jopa huonontanut ja pitänyt yllä sitä huonoa hallintoa ja korruptiota. Sitä on tehty 50 vuotta ja se on toimimaton. Erkki Pennanen, asiantuntija, on sanonut, että murto-osa menee kohteisiin. Ja olen itse kuukausilahjoittaja ja haluan uskoa, että se murto-osa minun kuukausilahjoituksestani menisi joskus perille ja oikeaan kohteeseen. Mutta tässä vaiheessa, kun Suomi ottaa velkaa, jotta voi antaa muille, niin meidän täytyy leikata tästä kehitysavusta. Ja siihen on jo se hyvä perustelu, että se on toimimaton. Mutta sitten tämä toinen perustelu on se, että me nyt ihan oikeasti, meidän täytyy saada se raha kiertämään täällä meidän omassa maassa. Ja kun me esimerkiksi laitamme eläkeläisille ja pientuloisille parempaa ostovoimaa, niin se jää kiertämään tänne. Kehitysapu on mennyt, me emme sitä rahaa enää näe. Ja sitten mennään eteenpäin, että lasketaanko mielestäsi Suomen puolustusmaan rahoja, pidetäänkö innallaan vai nostetaan tätä. Ja kyllä kommentinkin voi siihen laittaa vielä. Aloitetaan Laurista. Perussuomalaisten ohjelmassa lukee, että me nostettaisiin niitä puolustusmenoja 150 miljoonaa euroa. Ja meillä täytyy olla uskottava puolustus. Se on viesti joka paikkaan, että me ollaan isänmaallisia ja me halutaan puolustaa omaa maatamme. Ja ne maamiinat takaisin sinne. Ja kun meillä on ne maamiinat siellä takaisin ja uskottava puolustus, niin ajatellaan, että jos vaikka Venäjällä tulisi mellakat tai joku tämmöiset, niin täytyyhän meillä rajalla pystyä puolustamaan, ettei ne leviä esimerkiksi siitä sitten Suomeen. Ja armeijaa voi käyttää myös sisäisessä turvallisuudessa täällä Suomessa. Niin oma puolustus kuntoon, se on perussuomalaisten linja ja mehän olemme isänmaallisia.